Tervetuloa Aleksin alakartti osioon. Tän osion korkas. Mitä se jotin putoilee siinä? Alakartti, no niin. Alakartti. Osion korkas, päävalmentaja Jukka Jalonen. Nyt on vuorossa Jutille 10 sanaa. Juti kommentoi, mitä tulee ensimmäiselle mieleen. Muutamalla sanalla, muutamalla lauseella. Onko Juti valmiina? Aina. Tampere. Paras paikka. Helsinki. Pääkaupunki. Hockey Night. Saukkonen ja Hockey Night tänään. Kanapasta. Toimii. Saksa. Mersu. Hauki. Kala, jota on kiva nairata. Raimo Helminen. Raipe on loistava jätkä. Pispalan portaat. Siellä on oltu, siellä on viihdetty. Suomalainen nainen. Kaunis. Sitten jatka lausetta, minusta piti tulla isona. Paasikivi. Paasikivi. Tähän on hyvä päättää. Kiitoksia Juti. Kiitos.